Joo, minä olen tosiaan Reijo Raekallio ja mä tulin tuntemaan Kalsan Kallen jo silloin koulussa täällä oppikouluun, kun tultiin ensimmäiselle luokalle Kittilään tuolta Sirkankylän alakoulusta. Niin me Erkin kanssa, minun vanhemman veljen, joka oli 2 vuotta vanhempi, niin me asuttiin tuossa Kuusien takana suunnilleen, siellä oli semmonen Nikkisen Erkki ja Maila ja me asuttiin siellä ja tässä tapahtui aina kaiken näköistä hurjaa tässä pihapiirissä, että kerran nähtiin kun yksi äijä konttas housut nilkossa konttas täällä ja nainen ajoi sitä takaa ja laudalla hakkas takapuolelle. Ja Nikkisen Maila, meidän vuokraemäntä, sanoi, että ei saa katsoa sinne päin. Ei ollut Maila. Siellä on, sinne ei missään nimessä saa mennä eikä saa katsoa sinne päin. Ja siellä tapahtuu. Ja täällä elettiin semmoista elämää, että sitä ei saanut katsoa. Ja koulussa tietenkin, niin eihän sitä Kallea silloin pienenä sen kummemmin, mutta tiesi kuka hän on ja näki hänen kuviaan, jotka olivat vaikuttavia, tosi vaikuttavia. Aina siellä oppikoulun loppunäyttelyssä oli Kallen aivan loistava semmoinen tulipalokuva, missä koulu paloi, se oli niin kuin hänen kuvitelmansa. Varmaan ehkä toivekuva, että kun se koulu palaisi kokonaan. Ja se jäänyt mieleen. Ja sitten jäänyt mieleen siellä koulun pihalla välitunnilla, kun toiset siellä liikkuu ja höpöttivät ja Kalle se vain nojasi sitten seinään. Siellä seisoi ihan hiljaa samoilla jalansijoilla koko välitunnin ajan. Sitten rehtori, kun tuli Antti Inkinen tuli rehtoriksi, niin se karjasi sieltä semmosella äänen vahvistimella pihalle, että eipäs nojata seiniin. Silloin Kalle siirtyi justiin tasan 1 askeleen eteenpäin ja seisoi siinä niin, että ei nojaa. Sitten oli niillä sijoilla, että oli se loppupäivä. Ja kouluaikana tosiaan ei minulla ollut niin kovin kontaktia, mutta sitten mä aloin harrastamaan maalausta ja maalasin. Mähän lähdin pois koulusta aika pian, 4 luokkaa kävin, en käynyt koko keskikoulua edes loppuun, kun mä lopetin kesken koulut ja lähdin kotiin ja sahalle töihin ja niin sitten aloin harrastaa sitä maalausta. Osallistuin kulttuurikilpailuun, sain palkintoja ja osallistuin näyttelyihin. Ja Kalle oli nähnyt minun töitä. Minulla oli sellaisia hurjia liikekuvia, missä liikettä oli paljon ja semmoisia kuvia. Ja sitten toisaalta mulla oli oikein sellaisia hempeitä luonnonniittykuvia. Ja sitten tuli Kalle sanomaan minulle mielipiteensä tikkapaarissa, missä istuttiin. Ja hän tuli minun luokse ja kallistui korvan luokse ja sanoi, sinä olet jakomielitautinen. Siihen aikaan se tuntui tosi järkyttävältä. Minäkö olen jakomielinen. Mutta mä arvelin, että se johtui varmaan siitä, kun mulla oli ne kuvat oli sillä lailla laajasta laitaa. Se oli niin ensimmäinen kontakti. No sittenhän meillä oli kuvia koululla yhteisnäyttelyssä ja ne tavattiin enemmän ja enemmän juteltiin ja Kalle pyysi käymään ja mä menin katsomaan hänen valtavaa tuotantoa, niin se oli minulle kyllä aivan siis hurja kokemus. Ja mä ihmettelin kuinka paljon hän oli tehnyt kuvia tuossa Getsemanessa niitä selailtiin ja hän selitteli niitä ja sillä lailla me tutustuttiin paremmin ja oltiin aina sitten
vuorotellen valvottiin lukiolla näyttelyä kesällä ja Junttilan Vesa oli myös siinä mukana, että kaikki vuorotellen olivat aina siinä. Ja sittenhän perustettiin loppujen lopuksi tämä Staalo, jossa perustavassa kokouksessa oli Kallekin sitten mukana ja sillä lailla sitten niin alkoi se, että me oltiin paljonkin yhteydessä. Mutta sitten minä lähdin tuonne Lahden taidekouluun, pääsin sitten vuonna 1974. Kallehan meni sitten Helsinkiin. Se meni sinne Ateneumiin ja sitten ei oltu paljon, paitsi sitten kerran Kalle otti yhteyttä mulle sinne Lahteen, että nyt olisi näyttely täällä Helsingissä Atelier Pekkasin, että sinne töitä laittaa, ja minä laitoin sinne sitten vanhoja töitäni ja Kalle siellä oli sitten valvomassa sitä näyttelyä ja siellä Helsingissä ja sitten hän kertoi, että Markku Valkonen tuli sinne näyttelyyn, joka siis Markku Valkonen, se on tänä päivänä sen Emman johtaja. Se on siellä Espoossa ja se oli silloin Helsingin Sanomien päätaidekriitikko ja kova jätkä. Ja se oli tullut katsomaan meidän näyttelyyn, kirjoittaa arvostelua. Kalle oli valvomassa siellä ja tuli sähkökatkos. Ja se Markku Valkonen sanoi, että täällä on ihan kaamoksen tunnelma. Ja sitten niin Kalle ei tuntenut sitä suurta arvostelijaa ja se otti sitten näyttelyn luettelon ja alkoi sitä rullaamaan, että hän pistää sen taskuun sitten, että hän muistaa kirjoittaa niistä töistä. Niin Kalle sanoi, sitä ei saa ottaa. Ja hän sanoi niin vihaisesti, että se ei uskaltanut sen. Sitten siitä ei kyllä paljon kirjoittanut siitä näyttelystä. Mutta Kalle sitten jälkeenpäin oli, kun se oli pannut vieraskirjan nimen, että se oli Markku. Sitten meni kauan aikaa, minä koulut lopetin ja pääsin taiteilijaseuraan ja olin omia teitäni kuljin ja sitten menin Tornioon taidekoulua vetämään ja sitten siellä sattui sitten seuraava kohtaaminen Kemin taidemuseossa oli, siitä tuli suuret otsakot, että pornonäyttely Kemin taidemuseossa ja Tapani Rantala ja Aulikki Nukala kirjoittivat lehteen, että heidät on pantu pornotaiteilijan kanssa samaan yhteyteen ja siellä museossa oli Kallen näyttely ja sitten näytti Rantala ja Nukala. Ja siitä syntyi kauhea kohu. Ja sitten sinne meni hirveästi väkeä ja yleisöä sinne näyttelyyn. Tietenkin inhoamaan pornoa mutta sitten samalla ne ostivat niitä Aulikin ja Tapanin töitä ihan hullua. Ja näille se oli niinku hyvä, mutta Kallelle ei oikein hyvä, siitä kirjoitettiinkin, että ne myivät melkein kaikki ja Kalle ei myynyt yhtään, paitsi yhden työn. Minä kävin ostamassa Kallelta Eskon kuolemaan nimisen työn, joka on nyt minulla kotona muistona siitä ajasta ja tosiaan niin. Siitä sitten ei mennytkään kauan, kun mä muutin takaisin Pöntsöön ja sitten meillä alkoi Kallen kanssa enempi yhteistä. Kalle soitteli useasti ja uhkas tulla joskus hiihtämällä sinne meille, mutta ei se koskaan tätä niinku 40-50 kilometriä sitten jaksanut hiihtää. Mutta sukset ostettiin ja kun minä ostin sukset osuuskaupasta, niin Kalle osti samanlaiset. Minä ostin levysoittimen, jossa oli radio ja magnetofoni, hän osti samanlaisen. Ja sitten hän soittaa mulle yhtenä päivänä pikku kännissä, että kuuntele mikä soi. Ja pani puhelimen luurin sinne kovan ja sieltä tuli sellaista kauheata vingutusta sieltä kuuluu. Tämän kappaleen nimi on 1000 veistä. Se on japanilainen. Semmoisia tapoja oli. Sitten joskus Kallella, kun oli pitkä juomaputki, niin sitten hän tuli meille katkaisuhoitoon ja sitten hän yön valvoi sitten ja maalasi muutamia joppahulluuskuvia ja sitten hän oli seuraavana päivänä jo ihan selvä ja
ja sitten joku kuokki perunoita maasta, autteli ja sillä tavalla. Ja useasti sitten joku taiteilijaporukan kanssa kävi meillä, kun kävi näitä taiteilijaseuran väkeä ja sillä lailla. Ja sitten hän tuli sitten, silloin kuolinvuonnaan kesällä, niin hän tuli muuraamaan meidän kivijalkaa. Mutta siinä välissä oli 85 vuonna. Meillä oli yhteisnäyttely Tampereen Galleria Saskiassa. Ja sitten kävi niin, että tehtiin kutsukortti. Minä piirsin 2 painijaa. Semmosia, toinen heittää niskaheittoa toista. Ja Kalle kirjoitti, tekstas sen, että Palsa ja Raekallio Galleria Saskiassa silloin ja silloin. Ja semmoisia kutsukortteja me lähettelimme. Ja sitten tuli se arvostelu Lapin kansaan ja Irmeli Paavola, joka oli siellä Tampereen nykytaiteen museon johtajana, se oli arvostelija kanssa, arvosteli siihen lehteen arvosteli, että Inhon ja Idyllin painiottelu. Se pani meidät niinku vastakkain sen kortin perusteella, kun siinä painittiin. Ja hän närkästyimme kovasti. Eihän meidän tarkoitus ollut, että me ollaan niinku mitään keskenämme painiota. Mutta sitten jotenkin se Kalle sitten siitä loukkaantui ja se rupesi kauheasti juomaan. Ja sitten kun minä myin siellä näyttelyssä taas niin paljon ja Kalle ei myynyt yhtään, niin se siitä vähän kanssa otti ja kirjoitti sitten tuonne päiväkirjaansa, että Reijo huoraa, mutta hänen on pakko. Ei olisi saanut myydä itseänsä omia töitä. Mutta niin siinä sitten kävi kuitenkin, että niin hänellä oli siinä saman juopoputken aikana, hän oli ihan sekaisin kauan aikaa ja hän nyt lähetti kunnanjohtajalle, lähetti semmoisen tekokikkelin, semmoisen dildon, niin oli pakittipisti ja lähetti sen kunnanjohtajalle lahjaksi. Ja se oli hyvin erikoinen se Kallen se näyttelyn jälkeinen juoma-aika. Mutta sitten hän selvisi siitä ja sitten hän meni sinne Ruotsiin maalaamaan, joka oli oikein tasapainoinen ja hieno kausi. Sitten hän meni New Yorkiin. Ja New Yorkista silloin 86. Ja lähetti minulle sinne tämmöisen kortin. Tämä on Paul Delvauxin maalaus, semmoinen surrealistinen kuva, ja hän kirjoittaa tässä, että MoMA, siis Museo of Modern Art, se on niin MoMassa, Matissen huone. Suomen lakko on loppunut, aion lähettää täältä niitä kirjoja, mitä olen ostanut. Olen tehnyt joitain akvarelleja ja piirroksia. Tällä hetkellä olen yksinä, niin tapaan muut matkan osanottajat myöhemmin. Aikaa on jäljellä 2,5 viikkoa. Tämä on hyväksi. Aikomuksemme on vielä käydä Washingtonissa. Siellä on hyvät kokoelmat. Kahvi täällä on muuten melko laihaa. Terveisin Kalle. Majakovski katsoo tuimasti. Hän on täälläkin. En tiedä mistä se Majakovski siellä katsoo, mutta siellä Majakovskin muotokuva jossain. No siitä sitten meni tosiaan niin tuosta 86 vuodesta sitten 87 ja sitten tuli se kesä ja Kalle teki sen meidän gallerian kivijalan, josta mulla sitten on se hymypoika maalaus ja täällä on ilmeisesti julisteita vielä, en tiedä onko niitä vielä jäljellä. Sitten me lähdettiin sen kivijalan tekemisen jälkeen Kallen kanssa Murmanskiin, epävirallinen taiteilijoiden matka, ja me mentiin Murmanskiin. Ja toiset siellä juopoteltiin aika reilusti vodkaa ja se oli semmoinen taiteilijoiden ylimääräinen matka. Se oli Kai Sydenius oli siinä bussissa mukana meillä ja Kaija Kärkinen, se lauloi siinä. Kai Sydenius teki matkalla sen laulun, se rauhaa. Ja musta on vieläkin sen sävelen.
Ja sitten niin Vimme Saari oli tämä saamelaisjoikaaja ja sitten oli näitä Kyrön-Pekka Inaristo-taiteilijaa ja Teatteri 41 Torniosta oli mukana ja sillä lailla siellä Murmanskissa esitimme kaikkia. Dave Lindholm oli siellä mukana. Ja Dave Lindholmin kohdalla kävi sillä lailla, että kun siellä hotellissa hänellä olisi esiintymisvuoro, niin ei antaneet krokkia soittaa, kun olisiko 15 sekuntia, niin tuli sähkökatko. Aina kun se yritti lyömään kitaraa, niin yhtäkkiä saa sähköt poikki. Ei siitä tullut mitään sitä soittamisesta. Ja sitten ne tuli paikalliset sitten laulamaan kuorossa sinne heidän niin pitkissä hameissansa niitä moniäänilauluja. Esitykset. Mutta tosiaan niin Kalle ei siellä kyllä maistanutkaan alkoholia, hän oli hyvin kiltisti ja Vimme Saaren kanssa asui samassa huoneessa. Ja mutta sitten kun oltiin pois lähdössä, niin Kalle sanoi, että kantakaa hänelle tuosta tullista läpi, kun siltä ei saa tuoda kuin niin vähän. Sehän oli muuten se, justiinsa se kivijalan rakentaminen, kun se oli lopussa, niin mä sanoin, että mutta nyt pidetään harjakaiset ja hain ison viskipullon Kallelle, että nyt otetaan harjakaisryypyt. Kalle katsoi minua vähän hitaasti ja sanoi, että on sulla enäämpi sitä? Minusta ei, mulla on täällä iso pullo. No, en minä ala, kun sitä on niin vähän. No sitten me sillä Murmanskissa niin me tosiaan kannettiin tullista sitä, melkein jokainen toi jonkun vodkapullo, että se sai aivan arkkuunsa täyteen sitä viinaa täällä. Tuliaisviinoja ja ne muut kun meitä jo vähän inhotti, oli jo rapulla semmoinen, että ei oikein osannut ottaa itselleen niitä tuliaisia siinä vaiheessa, mutta Kallelle kannettiin mielellämme ja Kallelle jäi ne sinne arkkuun sitten kun se lähti sinne Hollantiin. Ja sitten sieltä tultuaan se rupesi juomaan niitä Hollannin viinoja ja sitten joi ne Murmanskin viinat päälle ja sitten se kuoli. Mutta tämä kortti sieltä Hollannista on, että täällä on eläimiä paljon, vuohia, hanhia, ankkoja, kissoja, lehmiä, hevosia, koiria ynnä muuta. Rahat on vähissä. Täytyy säästää. Pertti on myös täällä. Terveisin Kalle. Se oli se Lohilinan Pertti hänen kanssa. Ja sitten Kalle vielä soitti mulle humalassa silloin, kun tuli sieltä Hollannista, että siellä oli Amsterdamissa oli semmoinen samuraiviekka. Hän vielä menee toisen kerran sinne Amsterdamiin, ostaa sen samuraiviekan. Hän säästää rahaa, että hän on niin paljon sitten, että hän voi sen viekan ostaa. Mutta koskaan hän ei sitten sinne päässyt, kun se tuli se kuolema, joka korvasi. Kyllä minä kauan tunsin syyllisyyttä senkin takia, kun mä lähdin sinne omaa näyttelyäni pitämään, mutta mulla oli lentoliput varattu ja silloin kun Kalle soitti, että tuo hänet sinne hoitoon meille, niin en mä voinut häntä hakea. Ja silloin hän ei ollut kännyköitä, mutta soitti tuolta taksikopilta ja nyt soitin taksikopille takaisin ja kysyin, että miten se Kalle oli, niin sanoi, että alusvaatteisillaan kulki ja nyt istuu tuolla poliisilaitoksen porukalla. Ja mä ajattelin, että kyllä ne poliisit sen vievät sitten, kyllä ne sen hoitaa, mutta ei ne ollut sitten sitä hoitanut, se oli sieltä kävellyt takaisin. Sellaista se sitten oli ja tuli sieltä Helsingistä, niin mulle tuli täältä Kittilästä Turankauko muuraamaan, siellä Kalleria rakennettiin muuraamaan ja toi sanoman, että Kalle on kuollut, kyllä se oli järkyttävää. Ja kauan sitä silloin itkettiin. Kalle oli niin kiltti mies kuitenkin sitten ja semmoinen lasten kanssa oikein kiva ja rauhallinen. Tämmönen se tämä minun Kallen ystävyys oli.
Joo, Getsemane. Getsemane se tuossa ja ovi oli auki ja yöllä oli pakkanen. Ja sitten sillä oli ilmeisesti tullut kuuma, kuumeessa, kauhean korkeassa kuumeessa. Se oli laittanut taulun siihen ovelle suojaksi. No joo, jos minä sitten omalta osalta, en ole ammattitaiteilija ja on vähän erilainen tämä näkökulma mulla. Ja se lähti silleen liikkeelle. Muistan kaikki nämä, mitä Reijo toi tuossa kouluajasta niitä tapahtumia, niin minäkin muistan Kallen siellä seisomassa seinää vasten ja sitten monta kertaa myös siinä aulassa siellä ikkunaa vasten yksikseen. Eikä siellä paljon muita oppilaita näkynyt. Ja sittenhän Kalle töitä oli aina niissä näyttelyissä, niin kuin se sanoi, että minä muistan erityisesti sen roomalaislegioonan marssin, jota hän sitten esitteli myös tuossa Getsemanessa kerran minulle myöhemmin, että hänellä on kuule nämä koulutyötkin vielä täällä. Et siinä mielessä hän, vaikka se arkistointi oli sillä lailla, että ne oli läjässä ja sitten semmoiset isommat talut oli pystyssä ja joitakin oli laatikoissa niissä, missä niitä oli kuljetettu, mutta että ne taulut oli tässä Getsemane tässä päässä siellä ja niitä oli 1000 määrin. Mutta ensimmäinen kosketus tavallaan se Kallen taiteeseen tuli mulla vuonna 1967. Me mentiin, se oli Kaukosen, mikä se nyt on, tuon, ei Markkuko, mikä se, Kalero, eikö? Kyöstikassa, Kaukosen Kyöstikas järjestänyt näyttely tuonne Osuuspankin alakerran kerhohuoneeseen ja siellä myös muut paikalliset taiteilijat pitivät esittelytänsä ja no niinhän me poikina rohkaistumme ja menimme sinne ja aukasimme varovasti oven ja sieltä sitten Perkkunen kastoi semmoinen luuranko hahmo, jolla oli puku päällä ja meitähän vähän pelotti se näkymä siinä tietenkin, että mutta menimme kuitenkin sisälle ja kattelimme niitä töitä ja arvostelimme mielessämme ja meitä kummastutti suoraan sanoen ne muodot ja hahmot, mitä Kalle oli sinne tuonut esille ja meille tuli semmoinen käsitys siitä, että ehkä me itsekin osaisimme tehdä tuommoisia. Tai ainakin se koulun kuvaamataidon opetus siihen aikaan, niin sehän oli semmoista mallista piirtämistä ja muistan sen, kun minäkin opettaja toi tuon tämmöisen naisen patsaan ja tästä pitäisi tehdä sitten nyt niin maalaus ja no miehän tietenkin rohkeana poikana väritin se niin oikealla ihmisen värillä. Niin silloin se meidän opettaja tuli ja otti, ja tällaisia täällä ei tehdä ja repii sen minun muotokuvan, mikä minä olin, tai ei se muotokuva ollut, vaan sitä patsasta semmoinen naisen vikuri, minkä nyt tuommoinen 5-16-vuotias poika voitiin tehdä. Oliko se kipsiä se? Muistaakseni se oli semmoinen, en viitti opettajan nimeä tuoda esille, mutta tämmöinen tapahtui. No, se näyttely oli siinä ja sittenhän meillä oli semmoinen, niin kuin Reijokin toi tuossa esille, niin kuin minä asuin tuossa Osuuspankin talossa tuossa 200 metriä tuonne päin, niin meitä kiellettiin sitten tänne Porvoon taloon tulemasta, että kun täällä myyhän viinaa ja täällä on kaiken näköistä elämää, semmoista mitä ei poikaset varsinkaan saa nähdä. No eihän me sitten tietenkään, mutta tuossa Jussilassa tuossa kävin kymmeniä kertoja, tietenkin kun siellä oli samanikäisiä poikia. No, siitä sitten minä lähdin opiskelemaan omalle tielle ja tehdä lähitteet kanssa, niin kuin se kerroit tuosta, Kalle meni Ateneumiin ja siihen meni tuonne, mutta niin sitten tuli tänne takaisin ja 80-luvun alusta vuonna 1979 ja menin opettajatöihin tuohon
meidän ala-asteen, tai nykyisen, se oli silloin vielä kansakoulu. Tai eikö oli se muuttunut jo ala-asteeksi, kyllä. No joo, ja sitten joudun taalosihteeriksi me tehtiin hyvin paljon kokouksia ja sihteerillä oli kova työ tehdä niitä pöytäkirjoja, mutta kaikenlaista semmoista, mutta sitten perustettiin myös kulttuurilautakunta Kittilään ja olin sen varapuheenjohtaja ja Taaloseuran puheenjohtaja oli sen kulttuurilautakunnan puheenjohtaja. Ja sitten tuli tämmöinen tilanne, että mulla soitettiin, että sinun pitäisi mennä tapaamaan, että kun Reidar ja Kalle ovat tuolla Kantakrouvissa ja Ritva Vepsa on heidän mukana, että mennään niin kunnan puolesta käymään tervehtimässä heitä ja niinhän minä lähdin sinne ja mikä se Ritva Vepsa oli? Se oli näyttelijä. Niin just. Joo, niin Ritva Vepsa oli tällä tontilla jossakin astunut lasikirjoon. Sillä oli hyvin kipeä jalka. Ja minä menin sinne, niin se Kalle oli polvillaan siinä Ritva Vepsaneessa ja piti jalasta näin kiinni. Sitten se oli aika hupasan näköinen tilanne. Minä katsoin sitä hommaa. No, minä menin kuitenkin siihen ja tervehdin ja esittelin itteni ja muuta. Mutta se jalkakipu oli se hallitseva tekijä siinä, että siinä vain yritettiin järjestää, että miten se saataisiin niin se kipu pois. No, minä esitin, että mä täytyy lähteä viemään Ritva tuonne terveyskeskukseen. Ja siellä se, no niin, tilasimme taksi siihen ja minä kannoin Ritvaa ja Kalle kantoi jalkaa ja me veimme hänet taksiin ja niin me ajoimme sitten tuonne terveyskeskukseen ja siellä oli vain hoitaja paikalla ja sanoi, että päivystys on Kolarissa aikaa. Ja no me että no saammeko me siihen mahdollisuuden, että me viemme hänet sinne Kolariin, että siellä voi olla vaikka kuinka iso vahinko siellä jalassa, kun se tuntuu olevan noin kipeä. Ei tämmöisen vaivan me sidomme tämän haavan ja niin ne sitoo sen ja se tuli entistä kipiämmäksi se jalka ja se huusi siellä rouvissa ja valitti sitä kipua ja no ei siinä auttanut muun, otimme sen pois ja seuraavana päivänä hän pääsi sitten lääkäriin, niin siellä oli ollut lasisiru siellä jalan sisällä. No, ei siinä mitään, mutta samalla me kyllä Kallen kanssa pääsimme semmoiseen niinku, yhteisymmärrykseen. Minä sanoin Kalle, että kun minäkin harrastan tuota maalaamista, että voisit tulla joskus käymään minun tykönä katsomassa minun töitä, että onko niissä mitään järkeä. Ja kun Kalle, että no saattaa hän tulla, niin asui silloin tuolla kerrostaloilla. Ja niinhän se polkupyörällä jommalla kummalla noista tuli sinne pihalle ja tuli meille kylään ja sitten alkoi katselemaan niitä hommia ja selitti, että miten niitä väriä ei kannattaisi niin kalliita väriä ostaa, että niitä voi tehdä itsekin, kun ostaa vain niitä alkuaineita, niin voikin itse sekoitella ja selitti hyvin ammattimaisesti, että miten sitä tehdään ja mietinkin hyökkäsin, mutta mietin vain mielessäni, että pitäisi tehdä sitten niin suuria määriä ja minä olin kuitenkin vain harrastelija eikä minä tarvinnut semmoista, minulla riitti se putkilo ja muuta. Mutta sitten siinä oli mulla semmoinen, vieläkin se minun työ on tuolla minun kotona seinällä, mitä minä tein. Ja minä en sitä saanut sitä perspektiiviä toimimaan, kun se on semmoinen iso maisematyö. Ja minä että Kallelle, että mikä tässä on vikana, että tämä ei ala pelittää tämä on vähän niin kuin kasassa se kuva, että ei toisaalta niin semmoinen, että siihen ei tule sitä perspektiiviä, niin Kalle katsoi siinä ja sanoi, että mie se kyllä maalaisi tuosta tuohon semmoista vaaleampaa ja niin se alkoi sotkemaan ja piirsi sitten siihen ja se jälki on vieläkin siellä minun työssä, että se on minun ja Kallen yhdessä tekemä työ. Se on hyvin arvokas, tai ainakin minulle.
Ja no, sillä tavalla se kuitenkin meni ja me tavattiin aika paljon ja sitten lähdettiin kunnan puolesta järjestämään Kallelle parempaa tellaa, kun tämähän oli vähän silloin huonossa kunnossa ja tuo ateljeen rakennus oli kylmä ja muuta. Niin me järjestettiin Kallelle Aunon talhon, sitä ei ole enää, se oli tuossa kansakoulun vieressä, niin sinne huoneen, jossa hän sai niinku asua ja tavallaan työskennellä, mutta ei se Kalle siellä viihtynyt. No sitten toinen vaihtoehto oli sitten järjestettiin Kaukosen koululle silloin asuntolatilat ja sinne järjestettiin kaksi semmoiset työskentelytilat ja huoneet. Ja Kalle meni sinnekin, mutta kohta se tuli takaisin tähän ja sanoi, että ei siellä ole oikein niin inspiraatiota eikä sillä lailla. No sitten edelleen niin kuin Reijokin tuosta sanoi, että Kalle oli hyvin kiltti ihminen. Ja ravintoa, että sitä ei oikein muuta tarvitse syödä, kun sitä syö ja vähän vettä juo, niin sitä hellää aivan hyvin ja pärjää sillä suolla. Vaikkakin minusta tuntui, että Kallella oli aina nälkä, kun se tuli että kyllä sille muukin ruoka kelepasi. Saanko sanoa tähän? Saa. Niin kerran oli tuolla työväentalolla oli tanssissa ja Kalle tuli sinne. Ja Kalle sanoi mulle, että hänellä on kiljua, että tulepa käymään ryypyllä. Ja samalla hän halusi näyttää meitä, niin totta kai mä lähdin käymään. Ja se kiljupönttö oli lattialla ja se sanoi, että se oli kyllä homehtunut aika lailla, mutta mä panin siihen valkosipun. Kyllä se oli hankala ottaa alas. No niin. Mutta se on semmosia siinä perheen kesken ja Kalle hoiti meidän lapsia, kun me käytiin Railikassa milloin missäkin huppeloissa, niin kuin nuoret ihmiset kuulkaa tehdä. Ja sillä tavalla oli se ystävyys siihen aikaan hyvinkin sillä lailla järjestetty. Eikä mulla pelottanut mitenkään Kalle kanssa jättää lapsia, ne pärjäs hyvin. Ja Kalle teki siinä meidän pirtissä silloin akvarelleja ja sitten hän maalasi kerran saunan jälkeen minustakin akvarelli, joka siinä meni vain noin 15 minuuttia ja se on vieläkin, se on todella näköinen minusta ja todella hienosti tehty. Eli sen tekniikan Kalle hallitsi todella hyvin ja meillä on ilmeisesti täällä on nyt menossa semmoinen kurssi, että itse kukainenkin voi osallistua siihen ja tehdä omia akvarellinäkemyksiä. Ja toin nyt sitten, sain Kallen tuotua tänne Kittilään takaisin. Kallen muotokuva on siellä ja se on itse se tehnyt ja se on akvarelli, että siitä voi saada käsitystä, että mikä oli hänen värimaailmansa ja millä tavalla se sen hallitti ja teki. No Kalle esitteli mulle sitten hänen tekniikkaa. Mä oltiin tuossa Getsemannessa ja Kalle istui siinä hänen roolillansa ja sitten siinä oli niin kuin pulpetin kokoinen pöytä ja vieressä oli toinen pöytä näin ja vieressä oli sitten suttupaperia siihen, se sotki niitä värejä ja se sanoi, että nämä värit pitää sillä lailla sopivasti laittaa sointuvasti sotkea niitä, että ei saa sillä lailla sutata, vaan tehdään niin kuin sillä lailla, että kun me teen tämän työn loppuun, niin me vähän muotoilen, niin tulee 2 työtä yhdellä kertaa. Ja molempia se signeerasi sitten menemään. Ja kyllä niistä aina tuli, kyllä se niin koko ajan katsoi sitä toistakin työtä, että se teki niin 2 yhtä aikaa. No, sitten muistan semmoisen, tämäkin kuvastaa sitä, vaikka Kallen työt ovat, kun me niitä katsomme näin tavallisina ihmisinä, niin nehän näyttää hirmuisen ahdistavilta ja vaikeilta ja siellä on ne aihealueet ovat enempikin tuommoista, että kuolema on läsnä monessa eri muodossa ja kaiken näköisiä muita tämmöisiä pelottavia hahmoja ja muuta tämmöistä, mutta sitten mulla oli hanhia kasvatuksessa kesän ajan ja minun luonnolla niitä hanhia ei voinut lopettaa. Ja minä keitin puuroa ja ne oli siellä meidän tallissa, ne hanhet, ja
ja kuuroa ja oli jo menossa varmaan marraskuun. Meitä törmäsi Kalleen jossakin ja vai tuliko Kalle meillä käymään, en muista, mutta niin se sanoi, että joo, kyllä hän tulee sitten tappamaan, kun se tarvitsee. No minä sitten soitin Kallelle ja sanoin, että no nyt te kyllä sais ottaa nuo hengellisiä lupasit. Joo, kyllä hän tulee. Ja no niin minä jäin sitten tietenkin ottamaan hanhen tappajaa ja no kohta tuli sieltä toinen näin 2 polkupyörän miestä sitä meidän kujaa pitkin ja pukkasivat sitä pyörää ja ne katsoivat, että aha, nyt ei olla ajokunnossa. No sitten niillä oli vesuri sillä pyörätarakalla poikittain. Ne kysyivät, että no mihin te tuota vesuria tarvitsee? No silläkö lyöpi, niin varmasti kaula katkeaa, sanoi Kalle. No me menimme sitten oli Linkerin Leo sitten toisena siinä. No ei siitä tullut mitään, ei ne saanut kiinni niitä hanhia eikä ne saanut sitä kaulaa katkaistua. Loppujen lopuksi minun piti itse se sitten tehdä, mutta kun oli alettu tappamaan, niin se sitten tapettiin. Ja sillä selvä. Mutta että semmoinen niin kuvastaa jollakin tavalla sitä Kallen kiltteyttä, mikä sen kuitenkin sen perusminä oli siinä hommassa. Et ei sitä ollutkaan helppo sitä eläintä ottaa hengissä. Vaikka se puheissa tuntui, että se ei ole mitään. Niin. No sitten siinä kävi taas silloin, me lähdin jatko-opintoja suorittamaan Jyväskylään ja jäin niille teille tuonne etelään. Ja sitten tuli vuonna 1986, tai olin kesällä tuolla filmifestivaaleilla ja Kalle tuli sinne sitten sillä filmifestivaalijunalla. Ja sillä oli taulukäärö matkassa ja hyömykassi mukana ja sitten oli siinä minun vaimon kotitalossa yötä ja majoittui siihen silloin ja jätti sitten Reijalle tuon muotokuvansa, mikä se on tuolla pirtin pöydällä. Pirtissä tuolla, niin jätti sen hänelle ja sitten minä sitten kerran rohkaistuin ja kysyin Reijalta, että josko se Kalle pääsisi kotiin, että minä mielellään sulta lunastaa sen työn ja nyt Kalle on sitten nyt kotiin. Ei muuta, tämmöisestä.